No niin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen Lappeenranta Manse 02. Ensinnäkin Anne Tolonen, onnittelut tärkeistä pisteistä. Kiitos, kyllä mukava voittaa. Mailassa upeita vaihtopeliä ja linjassa tuntui pallot tarttua räpylöihin. Tuntui siltä, että Manse viime viikot ei ole niin ihan täydellisessä lennossa mennyt ja nyt saatte varmaan vähän lisää itseluottamusta runkosarjan loppuun. Miten itse kuvailisit näitä tän illan tapahtumia? No joo, tää oli kyllä tärkeä voitto, että tää oli kyllä semmonen, että pitikin voittaa ja nyt antaa sitä itseluottamusta, vaikka tuo toinenkin jakso oli vähän tiukko, mutta sieltä kaksi kertaa noustiin vielä tappioasemasta, niin tosi tärkeä voitto ja antaa nyt taas luottamusta sitten eteenpäin. Tunnuit olla jonkun verran hajuilla ysien kovien lyönneen poiminnassa Oliko ne pitkän ajan historia tulosta vai päivittäistä hyvää tipsiä pelijohdolta? No ihan molempia, tietenkin joitain tuttuja vanhoja pelaajia siellä. Mutta tietenkin niitä on käyty sitten tuossa tänä päivällä läpi. Kiitoksia Anne. Saara, tänään ensimmäistä kertaa varmaan ysien ykköspalkittu tällä kaudella. Ja hienoa mailatyöskentelyä, upea toisen jakso 2-1 juoksu. Millainen Manse oli tänään ja mitä jäi tekemättä, että olisi pisteitä jäänyt vanhalle kentälle? No, meitä ulkopeli on tosi tiivistä ja ei vaan nyt tuo keskiosu tässä pelissä tarpeeksi muille, että ei riittänyt. Viime viikkoin peli on ollut kuitenkin ihan ok mallista. Oma lyöntipelissä on parantunut kauden mittaan paljonkin. Mistä semmoinen hyvä lyöntivierre on löytynyt tässä heinäkuun aikana? Nyt on päässyt enemmän lyömäänkin, että se sieltä löytyy, kun paikkoja tulee. Kiitoksia. Medialla kysymyksiä palkittaville. Anne Toloselta kysyisin, mitä on tämmöinen peli, jos olet kärki eteeni ja siitä yritys tehdäänkin vaihtolyöjä. Onko tämä teillä? No, mä aiemmin myös ollut vaihtaja, että molemmat tuttuja tilanteita. Tämä ei ollut mikään eka kerta. Ei. Mä en oikein kuullut, mitä sä Saara sanoit, että mistä se lyöntiruuki on tullut? No nyt on päässyt lyömään enemmän, että tilanteet on tullut, mutta alkukaudesta ei kolmas tilanteita kuin hirveästi ollut. Nyt on parantunut siis sen pelin. Niitä ei ollut yhtä paljon kolmas tilanteita oli kuin tuolta vastustajalla, mitä se on. Niin. Mutta et ole mitään erikoista tehnyt tässä, että punttia nostelua. No en, samaa treeniä tietysti kuin kesältä. Mistä se on sun mielestä kiinni, ettei tässä nyt tämän paremmin? No, en tiedä. Ei vaan sisäpelit tarpeeksi hyvin tuli, että meillä vieläkään. Mutta parempaa päin ollaan menossa. Varmasti noustaan. Joo, kiitos. Kiitoksia. Toki palkittaa, että voitte jäädä, voitte toki lähteäkin. Sitten Juha, varmaan, mitä Anne sanoi, aika tärkeät pisteet, nihkeä keli ja tilanteet melko tasaan. Muutama pinnan saitte kairattua siellä vähän ysien avustuksella ja hyvillä lyönneillä myös. Miten tärkeänä pidät tämän tällaista voittoa runkosarjan loppuun? No, kyllä se omallakin historialla tiedät, että kun tuossa viisottelua hävinnyt ja pari aika rumallakin pelillä, niin nyt meidän niin tällainen voiton merkitys, niin se on paljon suurempi sille, että millä se tavallaan se voitto tuli periaatteessa. Vaan se, että se voitto tuli, niin kyllähän tuossa on aika helpottuneita katseita tuossa, kun kattelin noita ilmeitä, niin asiat on nyt taas ihan hyvin. Ja sinänsä myöskin, että me pelattiin edelleen ihan ok ulkopeliä. Ja nyt pitää antaa isot krediitit tuolle ysien, varsinkin tuolle peräpäälle, että siellä noin Toikkanen ja Mäkelä, mitkä ei ollut meillä ihan niin suurennuslasin alla, niin tekivät tosi hyvin tilanteita ja sen takia meillä oli, kun oltiin siinä takatilanteessa aika paljon puolustamassa ja sitten sieltä pari sellaista isoa gamesaveria, että tuollaisen kiinniotta siinä ekalla jaksolla, niin todella hieno ulkopelisuoritus ja meille, niin kuin oman pelin sisällä, niin meillä hyvää on se, että Vuorinen on pistänyt taas pari pinnaa tuonne lyötyjen tilastoon, mikä on meille ollut sellainen, että mistä me otetaan kotiuttajia, niin Vuorinen on ottanut siinä isoa vastuuta ja sitten Sussun lyönnit tänään niin erittäin hyviä, niin nyt on niinku sellainen niinku monta pientä valonpilkahdusta tässä, niin mukava lähteä eteenpäin. Kiitoksia Juha.
Jari varmaan kismittää on tietysti se ensimmäinen lähtökohta. Niukka, kuitenkin Yseltä hyvä peli. Pienet räkylävirheet ehkä maksoi, että olisi ollut matsi tasaisempi. Mitä itse kuvailisit peliä? Joo, että kyllä niin kuin sanoit, räpylästä annettiin tänään liikaa tuossa varsinkin toisen jakson, niin kyläkausen lyönti oli hyvä ja sille ei voinut mitään, mutta meillä oli katkon paikka ja siinä aikaisemmin kaksi annettua juoksua ja ekalla jaksollakaan no juoksut välttämättä ei ihan puhtaita ollut, ansaittuja totta kai kavereille, että osattavat sieltä ottaa. Meidän ykköskeo, niin kuin Upi sanoi, ei toimi tänään. Peräpää hoiteli asioita ihan hyvin siellä, mutta kotiutushommat taas tänään, niin äärettömän monta poppipalloa, alapalloa. Ei uskallettu taas tehdä niitä ratkaisuja sellaisia, niin kuin oli sovittu siinä, että ei saada yrityksiä edes, niin se on niin kuin huono homma tossa. Ja aivopuolimia aika paljon tuli niin ulkoon kuin sisälläkin tänään taas tossa. Tiukoissa paikoissa, niin tulos on toi. Kiitos Jari. Sitten media, olkaa hyvä. Upi ainakin tässä tokalla jaksolla, niin nähdään. Vahva nousu kuitenkin tappioasemasta. Joo, kaksi kertaa itse asiassa, että ehkä siinä on kuitenkin ollut se, että usko siihen peliin tietyllä tavalla. Sehän ei ole tuossa niinku tippunut missään vaiheessa, jos oli Rauma tai Pori peli. Niin me ollaan pelattu juurikin tuolla tavalla, että ne on toiminut. Ja nyt sitten tänään saatiin se viimeinen klikki ja ne kotiutukset, totta kai se Toikkasen häpäys siinä oli iso juttu meille siinä kohtaa. Että eka kertaa meillä kävi myöskin munkki nyt sitten neljä peliä. Saatiin siitä sitten tulosta taulullekin. Onko paljon uskotettu sellaista painoa lähtee harteilta ja toisaalta rentoutta saadaan tekemään? No sanotaanko, että ehkä siinä on se tärkein juttu on se että jos itseluottamuksessa on aina sellaista pientä horjumista kauden aikana, niin nyt se palautuu sitten siihen normaaliin, mitä siinä oli touko-kesäkuussa. Kyllä oli aika sykkä heinäkuussa, mutta onneksi loppui. Medialla muuta. Heikkilöltä kysyisin, että samalla vähän syöttötuomarista, ollaan kaukkuisia tässä molemmat, että oliko sinusta se vapaa-taipaleen tuottanut syöttömata? Se tuli niin nopeasti siihen, oliko se ensimmäinen heti siinä pelissä, että mä en edes tajunnut oikein sitä, että mä en pysty kommentoimaan oikein. Raaka ratkaisu joka tapauksessa tuntuu, että se oli siinä vaiheessa. Tyttö on jää vähän sitä mieltä, että se on nyt näin. Et keksi mitään syytä, että minkä takia se kärki ei niin kuin toi. En mä nyt ainakaan tältä seisomalta, että tuossa nyt pitää keskustella tyttöjen kanssa. Mikä nyt mätti, että me ei saatu niille oikeilla paikoilla ja tuonne niin Bermanin Essille ja Simosen Emmille. Meille pitäisi niitä tilanteita saada siunautumaan, koska he on kumminkin meidän parhaita lyöjiä. Ja nyt nämä siunautui tuonne. Okei, Saara oli hyvä tänään ja Kurtiaiselle ja Lahelle tietyllä lailla pakolla, kun jälkipäät teki ne tilanteet ja heille sitten jokereina sitten paikat sinne, niin jota nyt mätti tänään. Pitää tuossa nyt keskustella vähän aikaa tyttöjen kanssa, ja mistä kiitastaa. Olemmeko näissä? Kiitoksia. Turvallista kotimatkaa kaikille.